Aloitetaan tervetuloa Pyritön Kouvot Korisliiga ottelun lehdistötilaisuuteen loppulukemat. Kotijoukkueelle 97-92. Täällä paikalla vierasjoukkueesta Justin Hawkins ja valmentaja Jyri Lehtonen ja sitten kotijoukkueesta Kelvin Lewis ja Tieti Poikola. So, Justin, most of the time Pyritön was leading but you never gave up and you made it a fight. What's your comments about the game? I mean, it was, you know, a good game for us. We got better today. That's our goal every day, to come out and try to get better. It's been a long week for us, playing four games, five games. So, we weren't happy. We're not happy to lose, but, you know, we found some positive things on this. Individually, 16 points. 6 rebounds and 8 assists. How you feel? How was your game? It was good. I mean, trying to get myself back, you know, after coming off surgery a couple weeks ago. But I just got to keep working, stay in the gym, get my legs back under me, and just keep playing. Good. How did you get your physical condition? It's pretty good. Exhibition or something. I mean, it's pretty good. I can't put a percentage on it, but at least a couple of days off. You know, after these two games, my legs are pretty tired. But a couple of days off and some practices, and hopefully by Wednesday, I'll be 100%. Not yet. Yeah, I'm not 100% yet, but I'll be there. All right, Kelvin. Pyritö scored 97, but on the other hand, Kouvola was able to score 92. So it wasn't like defensive win. Well, how would you say? I think it's just a good game in general. We tried to have our game plan on defense and try to trap them out of the ball screen because they had good, pick and roll players, and they kind of adjusted to that and making a quick pass instead of trying to keep the dribble. And we had to adjust and we just made some plays at the end and help us win. Kelvin, kysymyksiä? If no more questions, thanks. You players, good luck. Thanks. Good luck. Sitten valmentaja vastalle Jyri Lehtonen. Niin kuin tuossa vähän sivuttiin jo asiaa, niin teillä on ollut miehistä vaihdoksia ja juuri täällä kyseisellä kokoonpanolla ihan kauhean montaa matsia ei ole takana tätä liian. Oletko tyytyväinen joukkueen edesottamuksiin tänne? Tällä lyhyellä yhteisellä historialla. Aasin siltana pääsen tästä siirtymään. Tullaan lopussa tähän sun actual kysymykseen. Niin ensimmäinen juttu on se, että niin meidän kohdalta tämä viimeisen kolmen viikon otteluohjelma on ollut melko lailla, käytetään jotain positiivista sanaa. Haastava voi olla. Kiitos. Haastava. Ja siihen lisättynä se, että me ollaan loukkaantumisista ja sitten yksi pelaaja lähti raakkaamaan kentille, niin ollaan just samaan aikaan jouduttu vaihtamaan pelaajia. Eli meidän harjoitusmäärä on ollut niin pieni, että me ei todellakaan olla saatu meidän puolustusta siihen kuntoon, mihin me haluttaisiin. Hyökkäyksenä pelataan hirveän yksinkertaisesti ja se on helpompi pelaajien adaptoitua siihen pelaamiseen, mutta koska meillä on nyt enemmän tätä hyökkäysvoimaa tässä joukkueessa kuin varmaan monella muulla joukkueella tällä hetkellä sarjassa, niin meillä oli tässä muutamassa pelissä semmoinen ongelma, että me ei maltettu luopua pallosta. Eli ensimmäisessä pelissä Pyrintöä vastaan, niin meillä ei ollut kerta kaikkiaan pelintekijää, niin meillä oli ainoastaan assistien antajia ja skoraajia, jolloin se meidän tapa pelata, se on hyökkäyksessä niin epäitsekäs, että se vaatii hyviltä pelaajilta niin uhrauksia. Ja tänään niitä uhrauksen tekijöitä löytyi toisella puolella. Eli mä oon nähnyt monta peliä Matt Gibsonilta, ja mä en ole nähnyt hänen pelaavan pointtina niin hyvin kuin hän pelasi tänään toisella puolella. Meidän peli, se oli se suurin syy, minkä takia hän pystyi tekemään siinäkin vaiheessa, kun me neljännen jakson alussa, niin meillä oli
vaihtoviisikko kentällä. Ja Mätti siinä. Niin me saatiin ero kiinni. Me tehtiin vissiin se 12-0 rani just siinä vaiheessa. Ja täydellinen tilanne sitten saada 5 minuutin kohdalla niin aloitusviisikko takaisin. Että niin kuin se, hänellä on kestänyt yllättävän kauan niin kuin päästä tähän meidän niin kuin yksinkertaiseen, mutta hirveän niin kuin vaatii paljon pelaajilta niin kuin luottaa joukkuekavereihin ja pistää sitä palloa eteenpäin. Ja sitä kautta niin hänelle tänään tuli vain ainoastaan 8 heittoa. Mun mielestä se ainoastaan pitäisi ottaa pois siitä. Se oli hyvä määrä heittoja hänelle tuossa meidän joukkueessa. Jos hän pelaisi jossain muussa joukkueessa, niin sillä joukkueelle paras asia on varmaan, että hän heittäisi 20 heittoa. Hipsalin Suomi-historia tietää, niin hänellä on ollut Suomessa näitäkin rooleja, missä pisteiden teko on ykkösen. Kyllä, mutta se, niin kuin, se oli se toisen puolen ja hänen pelaamisensa, niin oli niin kuin erittäin lupauksia antavaa. Pyrinnöille kunnia, kyllä mä tein varsinkin ensimmäisellä puolella, niin hyökkäyslevypalloista iso määrä kuppeja. Tosi paljon. Ja sitten tietysti niin kuin ero meni vähän tuon vapaaheittoihinkin myös, että lopussa niin kuin me päästiin 30 sekuntien loppuun vapaaheittoihin, lähetettiin ohi ja vastustaja heitti seuraavan vapaarit sisään, niin me menetettiin possessoni siinä, että ei haluttu ottaa edes aikalisää, mulla oli vielä yksi aikalisää käytössä ja tiesin, että meidän pelaajat pystyy luomaan siitä jotain hyvää ja säästää sen sitten, niin kuin, jos tarvitaan ihan viime sekuntien juttu, mutta totta kai niin, jos sä häviät viimeisellä 30 sekunnilla possessoni, on se sitten 2 vapaaheittoa ohi, hyppyheitto ohi tai pallonmenetys, niin ne on kaikki sama arvo siinä. Se on menetetty posessa. Ja silloin vastustaja joudutaan tietysti rikkomaan ja vastustaja laittaa vapaat sisään. Mutta niin kuin siihen nähden, minkälainen tämä meidän ottelurumpa on ollut, niin kyllä tämä oli meiltä niin tosi hyvä ja kypsä esitys. En mä muista, että mun joukkue on 8 vuoden aikana Pyynikillä 97 tehnyt. Sitten sen ajan Glenn Stokes teki täällä 42. Kyllä. Ja silloin taisi olla Jarkki vaan. Joo. Eillä 23. Ette 97 nytkään. Ei, kuin 92. 23 assistia ja 2.7 prosenttia yli 70, niin kyllä se kertoo siitä, että teidän epäitsekkyys palkittiin siellä päässä. Se on hauskaa, että, niin kun, että sen meidän pelaamisen eron huomasi vastustajoukkueen pelaaja. Se oli niin kun hauskaa, että toivon mukaan tämä tulee johonkin tämä lehdistötilaisuus. Niin mä pystyn niin kun ottamaan Kelvinin kommentin siitä, ja niin kun, että meidän pelaajat ymmärtää sen, että sen niin kun huomasi vastustajakin. Ei se ollut pelkästään se, että mä huomasin sen tai me huomattiin, vaan että niin kun sen huomasi myös vastustajakin. Haluatko joku tässä vaiheessa Jyriltä kysyä? Saa mahdollisuuden vielä myöhemminkin. Vastasinko mä siihen alkuperäiseen? Vastasit hienosti. Muistan vielä kysyä. Okei. Yhteenveto, että tässä meni ihan sanottavaksi. Syötetään pallo Pietille. 97-92 ja näin niin kuin Pyrinnön puolustuksesta vastaavana, niin veikkaan, että tunnusluvut ei ole nyt sulle suosiollisia verrattuna hyökkäysvalmentaja Rantalaan tänään. No ei tullut tänään. Lasse Roitti pystyy. Että sanotaan, että okei, että jos Kelvin ei olisi sitä tiedostanut, mitä se äsken tuossa sanoi, niin mä olisin aika pettynyt, koska me käytiin siihen matsipalaverissa läpi, mitä tulee tapahtumaan. Ja kyllä jos me oltaisiin tämä matsi hävitty, niin kyllä mä olisin itseäni siitä ollut syyttää. Että tavallaan meidän niin idea oli se, että me tiedetään, mitä Kouvut tekee, mutta siitä huolimatta me lähdetään niin tavallaan tällaisella vähän itsepäisellä taktiikalla ja lähdetään edelleen träppäämään. Että tietysti tietyllä tapaa se träppäämisen idea on saada vastustajan semmoista vilkasta vastaan, kun me träppäättiin, vaan siis haluttiin saada Redford pois pelistä. Kouvoa vastaan träppäämällä, me haluttiin saada Kouvut pois sitä pikarulhyökkäyksestä ja tavallaan me saatiinkin, koska ei se enää mitään pikarulhyökkäyksestä, jos syötät vaan 2 nopeita syöttöä ja pyrit pääsee siitä hyökkäämään close-outtia vastaan. Mutta sitten me puhuttiin vaan siitä, että se haastaa meidän apupuolen ja se pistää meidät oikeasti rotaatioon ja sitten taas tulee lähestymisen ja se on 1-1 tilanteet, että se kehittää meidän puolustamista. Ja mä en halunnut sitä muuttaa. Ja mun kävi jo tauolla mielessä, että me ruvetaan pelaamaan palloscreenia eri tavalla, mutta sitten jotenkin... Mä en tiedä, onko se huonoa valmentamista, mutta ainakin itsepäistä valmentamista, että mä halusin haastaa meidän joukkuetta ja me jatkettiin samalla tavalla. Ja sitten mä ajattelin, että optio siinä vaiheessa, jos se oikeasti rupesi satuttamaan, että mennään paikkaan. No me mentiin paikkaan. Me ei tehty sitä hirveän hyvin, mutta me saatiin kuitenkin Kouvut ulos rytmistä ja sitten tuli taas pari aika helppoakin ohiheittoa, että me päästiin yhtäkkiä 10 pisteen keulaan. Sitten että mennään takaisin siihen samaan mieheen vaihon viisikkoa ja taas kävi vähän sama tilanne, jos mentiin paikkaan, mutta me ei oltu missään vaiheessa tänään oikein niin teräviä.
Tavallaan kuvasi, että siellä tuli jotain heittoa, mikä näki tuonne penkin päähän 2 sekuntia ennen, että noin heitto tulee. Sitten oli vähän kädet riski, että tästä heitto menee ohi. No niistä meni riittävä määrä heittoja ohi, että me pidettiin se erottaa, että ei hävitty tätä matsia. Mutta tietysti tällaista tämä valmentaminen on että kovoi vastaan sen takia kiva pelata, kun sen tietää, että sieltä tulee niin kuin sieltä tulee se kakkosoptio ja me tehtiin tätä jo Kouvolassa, jolloin mä tiesin ihan varmasti, että joukkue on valmistautunut. Ja tietysti se kuvaa myös sitä, että me luotan ihan pyrkästi tähän meidän joukkueen, että me pystytään olemaan riittävän hyviä, erittäin hyvää Kouvojen joukkuetta vastaan. Ja kaiken kaikkiaan tämähän oli ihan niin kuin, onhan toi ihan karmea lukema toi Kouvojen 73% pelitilanne heitot ja 23 assistia. Mutta ehkä sanotaan se niin, että se kuvaa Kouvojen erinomaisen hyvää hyökkäämistä tänään. Kyllä meillä ollut huonompiakin puolustuspäiviä. Se oli vaan tänään ehkä, ei ollut täysin optimaalinen. Voisi sanoa, että se oli ehkä kuvaa huonoa valmennusta. Tai haastavaa, tai joukkueen haastavaa valmennusta. Mä en voi sanoa huonoakaan, koska mä tiesin, mitä mä tein. Mielenkiintoinen matsi, tosi mielenkiintoinen matsi. Tämä on kiva katsoa nauhalta ja kiva katsoa näitä tilanteita. Sitten saa hyvää palautetta pelaajille. Ja varmaan niin kuin vastustella ihan samaa, että tietysti kun hän tiesi mitä me tehdään, niin se oli varmaan hyvä tällainen, että saa hyviä pätkiä siitä, että miten tehdään asioita hyvin tällaista puolustamista vastaan. Kysymyksiä peli? Joo, nyt teillä on pari vapaa päivää sitten palttia, mitä on palttia. Joo, tätä on ensimmäistä 2 vapaa päivää tänä vuonna varmaan, mutta me pidetään niin, että meillä on tiistaina vasta matsi, niin me tietää, että pidetään tosiaan 2 ihan aitoa vapaa-päivää, että niitäkin tarvii välillä. Ensi viikolla on taas 3 matsia, eli meillä on myös 2, koska on 3 tärkeimmät matsit tähän mennessä. Pitäisi 2 pelistä vähintään 1 voittaa lohkovoittoa, jos molemmat pystytään voittamaan, niin silloin meillä on mahdollisuus olla rankin 1. Mä en tiedä, että kyllähän tällä hetkellä tietysti, että jos me ei tänään ollut ihan tuoreempia mahdollisia, niin meillä on aika selkeästi eniten liigamatseja pelattu. Plus sitten meillä on siihen vielä 10 kalppien liigapeliä pelattu. Että mä luulen, että tässä kun jos valmentajat pystyy yhtään seurojen päättäjiin vaikuttaa, niin molemmat joukkueet äänestävät sen puolesta, että ensi vuonna ei pelata ainakaan tällaisella tahdilla. Että tietysti helpoin tapa on pienentää pelimäärää. Pidentää kautta ehkä se yksi tapa, mutta joka tapauksessa tämä ottelumäärä ei tue nyt ainakaan niitä, että minusta tässä pitäisi kuitenkin mennä niin, että ensisijaisesti mennään 5 tarpeiden mukaan, koska ne pelaa Eurocupia. Toiseksi tärkeimmät joukkueet on sitten, tai sen jälkeen tulee niin kuin Kotka, Kataja ja Pyrintä. Kyllähän tavallaan nämä 4 joukkueet on kuitenkin, monessa, siis Kouvolassa tehdään esimerkiksi erittäin hyvää työtä, mutta sitten on kaikessa seurassa ei voi sanoa samaa. Kyllähän päätökset pitää tehdä niiden joukkueiden ehdoilla, jotka oikeasti vie suomalaista koripalloa eteenpäin. Ja tietysti ensimmäinen joukkue on Loimaa, koska se on pelannut korkeinta kappia. Sitten yhtä lailla kyllä nyt kun tilanne on se, että seura demokraattisesti äänestää, niin demokratiassahan yleensä ei tule hirveän niin kuin tällaisia hyviä vaikeita päätöksiä. Silloin mennään sen mukaan, mikä sopii vähän kaikille. Ja vähän kaikille, vai kaikille kivaa, niin se urheilussa ei harvoin ole se oikea linja. Onko vielä kysymyksiä? Sinne vielä siitä, kun matsan ne pari kolmosta ja sen ja rojahti vähän tuohon kentällä aika kovasti, niin polkastusta se siinä vähän, se vain muuten vaan jostain pois. Ei, se oli vetänyt sinne vähän reilu 5 minuutin hyvän jakson ja sitten sen loukkaantumisen jälkeen huomasi, että se keskittyminen tipahti. Eli se Raymond pääsi suoraan astin tai jälkeen päätyrajasta sisään ja nopeat 2 vapaa hetkiä. Toisaalta niin Hawkins oli siinä vaiheessa äärimmäisen hyvin kuilannut. Että kyllä niin kuin, nämä meidän nuoret on tällä kaudella saanut pelata. Joo, siinä varmasti, että matsi kuitenkin vähän loukkasi näitä, että vähän katosi se sen jälkeen. No ainakin se seuraava possessoni oli vähän vaatimaton. Joo, se siinä Raymond vähän paini sen kanssa. Että Meidän penkkihän oli tänne äärimmäisen hyvä. Siis jokainen tuo jotain sinne kentälle koko ajan. Ja sen pitää sanoa Pyrinnöstä, että se vakio juttu, että kyllähän nämä tekee nämä Raymond ja Damon ja Lehto, niin kyllä tekee kovia koneakin. Täytyy nostaa hattua.
peliä ratkaisuhetkellä etenkin. Kyllä. Kuinka teille niin viimeisen 5 minuutin aikana ei ruumista noita kolmosia, että ehkä se ei sitten olisi ollutkaan penkillä semmoista, joka on 7 litet kylpyvät sen tiedä. Että... Pelataan peli uudestaan ja kokeillaan erilaista viisikkoa lopussa. Sopiiko? Todetaan ihan näin perusvettä asia, että oli 20 minuutin jälkeen 5-8-2-1 teidän edellinen peli täällä. Joo. Aika edellinen peli. Pitäisikö nyt sanoa, että me ollaan kehitytty enemmän kauden. Siitähän on saa ruoana laskettua, kuinka monta pinnaa on kehittynyt. Minkin on vaihtunut totuus. Onneksi on vaihtunut. Minkin on vaihtunut kaunista olemassa. Saattaa niin kiitoksia. Tilaisuus, virallinen osuus päättynyt.